liikkeelle. Ja joo, siis tervetuloa kaikki. Me puhutaan työstä ja koulutuksesta. Työ ja koulutus on teema. Ja työterveys. Ei, anteeksi, työturvallisuus, ei terveys, vaan turvallisuus. Mikäs? Joo, tuli oikea. Näkyykö teille taas tuo kuva? Kyllä. Joo. Mitä tarkoittaa työturvallisuus? Work safety. Niin. Se on niinku turvallisuus työssä. Miten, ja se voi olla myös ehkä ergonomia. Kaikki te ette ehkä ole sen tyyppisessä työssä, että voi olla jotakin liikenteen kanssa tai voi olla jotakin räjäytyksiä tai jotakin, mutta se voi olla myös sitä ergonomiaa ja voi olla myös psykologista turvallisuutta. Siitä ehkä voidaan puhua joku toinen kerta lisää. Mutta tässä on muutama tällainen. Mitä ajattelet, onko sun työssä joku näistä tärkeä tai onko riski joku näistä sun työssä? Ihan kuka vaan voi sanoa. Ergonomi on tosi tärkeä mun töissä, koska minä istun koko aika ja joo, mun täytyy pitää huolta ergonomia koko ajan. Joo, mitä sä teet? Minä minulla oli keskustella työ fysioterapian kanssa. Se on työfysioterapia. Joo, Joo, fysioterapia. joo. Ja hän auttoi minua löytää sopiva ergonomi töissä. Ja se oli tosi hyvä Joo. mulle, koska minä en tiennyt. Joo. Joo. En Joo. joo, en tiennyt miten on mitä on sopiva ergonomi Joo, joo, oikeasti. Ja joo. joo, se oli tosi helpottava mulle. Joo, tosi hyvä, että auttaa. Ja se, mä luulen, että kun olemme väsyneitä, niin sitten me ei Joo. osata miettiä sitä tarpeeksi. Voi olla tällainen työasento, tai että kun vaan kiinnittää huomiota siihen, kädet ovat Tietysti. oikeassa asennossa ja katse oikeaan suuntaan. Joo, varsinkin kun mä olen kotona, mä en huomaa ergonomia paljon, Joo. koska se on tosi helppo vain istua sohvalla Joo. ja se ei ole hyvä. Ja, Joo. Joo, joo. sen huomaa vasta sitten, kun joku paikka on kipeä. Joo, joo, joo. Joo, kyllä. Entäs muut? Onko sun työpaikalla joku näistä relevantti tai tärkeä? Tai työssä? Joo. On sairaalassa sairaanhoito ja varatoimenpiteitä. Joo. Ja turvallisuusohjeet ovat tosi tärkeitä. Kyllä. Ne on ehdottomasti semmoisia tärkeitä ja varmasti myöskin ihan lääkkeet siellä, koska niitä tarvitaan siellä myös. Onko teillä maski töissä? Joo, joo. Joo, että voi olla jotakin näitäkin tämän tyyppisiä. Ja varmasti vaatteet. Onko valkoiset vaatteet? Vaatteet on, joo, joo. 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 Kyllä. Okei. Entäs muilla? Onko teillä jotakin kokemusta? No, nuorina minä työskentelin tarjoilijana.
Ja silloin meille tarjoili joilla on oma tämmöinen tyyli vaatteet. Joo. Onko se special clothing, se kuuluu siihen. Joo, se voi olla niinku työasu. Joo, työasu. Joo. Ja se myös se, vaikka se ei ole mikään semmoinen, että sä et niinku suojaa itseäsi pölyltä tai räjähdyksiltä, niin että sulla on eri vaatteet siellä töissä, niin se on myös työturvallisuutta, koska sitten sulla on aina puhtaat vaatteet. Joka kerta sä vaihdat ne joka päivä siellä, jos sulla on semmoiset erillinen asu siellä töissä. Joo. Kyllä. Joo. Entäs vielä, onko teillä joku näistä vielä? No Suomessa kaikilla työpaikoilla on tämä. Mikä tämä on? Se on pakko. Jos on työnantaja, niin työnantajan on pakko ottaa työntekijälle. Mikä? Työvakuutus. Vakuutus. Se Joo, on, niin, se on työvakuutus. vakuutus. Joo, se on niin kuin, ne on niitä semmoisia terveys- ja sosiaali vakuutuksia, eli terveysvakuutus. Eli töissä sä olet normaalisti, vakuutus suojaa sua normaalisti Suomessa työpaikalla. Myös koulut ottavat vakuutuksen ja vakuutus täytyy olla tosi, tosi monessa paikassa Suomessa. Se on, ja siis työpaikalla todellakin se on pakollinen, mutta sitten monella on sen lisäksi Suomessa vielä esimerkiksi tapaturmavakuutus. Joo. Onks sun vanhassa työssä tai nykyisessä työssä tai jossakin jotain vaarallisia mekanismeja? No sairaalassa varmaan on. Sredfis, onko sun työpaikalla jotakin? Joo, erikoisavat ovat tärkeitä. Niin, joo. Mutta jos esimerkiksi on röntgen, niin mä ajattelen, eikö se ole aika vaarallinen? X-ray. Vaatteet. Joo. Niin, työvaatteet on. Joo, kyllä. Joo. Erikoisvaatteita. Joo. Sitten naamio. Joo. Joo. Hatu. Joo, se on niinku, joo, mikähän se on suomeksi? Onko se suoja, se hattu tai, se on ehkä suomeksi Kypärä. sellainen sana kuin myssy. Myssy, jos on sairaalassa. Joo, ja kypärä, jos on, niinku tämä on kypärä, mutta sairaalassa Joo, ei ole joo, kypärä. joo. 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 Mutta mä luulen, että semmoinen valkoinen sairaanhoitaja, niin se voi olla myssy, ehkä. Ai joo. Myssy. Se ei ole kypärä. Joo. Hyvä. Joo. Mutta esimerkiksi, tässä on nyt esimerkkejä siitä, että mitä voi olla, mitä tuohon pieni orientaatio, mitä voi kuulua työpaikan työturvallisuuteen. Nopea sana selitys. Valitse tästä yksi sana ja selitä sana toiset arvaavat. Minä aloitan ja kuka arvaa minun sanan saa seuraavan selitysvuoron. Otetaan jokaiselle yksi sana. Minun sana, ja siis älä sano sanaa, vaan selitä. Pelataan lämmittelypeli alias ensin, ennen kuin mennään tuonne tehtäviin. Syksyllä on paljon sieniä ja joskus voi olla vähän vaarallista mennä metsään
ja poimia sieniä, koska kaikki sienet eivät ole hyviä. Niissä voi olla, ne voivat olla jopa sellaisia, että sä joudut sairaalaan, kun sä syöt tällaisen sienen. Niin, mikä sana? Myrkyllinen. Myrkyllinen. Joo, se on myrkyllinen. Joo, Ahmed, sä voitit lotossa seuraavan sanan. Noin. Jos esimerkiksi sä oot juhlassa ja sä kuuntelet niinku musiikkia ja joku naapuri tuu väittelemään musiikin takia, mikä sana tämä on? Onko joku arvo vai? Joo, melo. Melo. Niin. Joo. Oliko asi vai tao eka? Minä. Tao. Tao, joo. Tao, voitit seuraavan vuoron selittää. Ole hyvä. Sellainen verbi, joka voin vähän koittaa toisin tunteita. Kokeilla tunteita vai? Joka voin vähän koittaa. Tai saa, tai sellainen teko, jos on verbi, onko se myös teko? Sellainen teko, joka voin saada toiset tuntumaan pahalta. Ahaa, joo. Joka voi... saada toisiin tunteita. Toisen... Toisen ihmisen jo tuntemaan pahalta, eikö niin? Joo, okei. Okay. Joo. Hyvä. Loukata. Mä en tiedä. Oliko? Joo. Oli, oli. Joo. Oikein. Kyllä, hyvä. Asi, sä voit selittää seuraava. Mä haluaisin selittää loukata myös, mutta joo. Se on sellainen verbi myös, kun esimerkiksi se on talvi ja lunta, se on lunta, lumi tiellä. Ihmiselle voi tapahtua jotakin. Verbi. Tämä. Ihmiselle tämä. Voi tapahtua tämä, joo. Tapahtuu joo. Tämä. Kyllä. Liukastua. Liukastua. Joo. Kyllä. Hyvä. Joo, Remi, ja sä saat selittää seuraava. Sellainen verbi. Kaksi tytär leikivät leikikentälle. Yhtäkkiä yksi tytär tapautuu nämä verbi. Tämä. Okay. Sitten hän loukkaantui. Kaatua. Kaatua. Joo, tai joo. Pudo. Onko kaatua? Pudota. Mulla, okay. Niin, pudota okay. tai kaatua. Joo, joo. Okei. Okay. Nyt Ahmedille tulisi uusi, mutta ei anneta Ahmedille, vaan haluatko Sredvis kokeilla selittää jonkun sanan? Onko täällä joku kiva sana sinulle? Siinä taisi juuri netti mennä pois. No siellä on Saima. Saima, tervetuloa mukaan. Haluatko sinä kokeilla? Ei kuulu Saimaakaan. Joo, no sitten lämmittely on valmis, se riittää.
tänään. Tässä on vielä paljon sanoja, nämä kaikki liittyy työturvallisuuteen. Mutta tässä on muutama kuva. Mitä näet näissä kuvissa? Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu tälle miehelle? Mies kaatuu. Vai putosi? Niin, kumpi? Putosko hän vai kaatuko hän? Joo. Kumpi? Mitä ajattelet? Putoa. Mä ajattelin putoa. Joo, jos tässä... Se voi olla kumpi vaan nyt, kun me ei oikein nähdä, että onko tässä vaikka 2 metriä matkaa. Et jos on 2 metriä matkaa, niin sitten varmasti putoaa. Ja kyllähän hän näyttää siltä, että siinä on aika paljon voimaa, että se voisi olla, että hän putoaa ehkä. Joo, mutta jos on pitkä matka, niin silloin hän putoaa. Voi olla, no mistä hän putoaa? Missä hän oli? Korkeudelta, korkealta paikalta. No vaikka korkealta paikalta, onko katto? Joo, katolta, joo. Esimerkiksi hän putoaa katolta, joo. Mutta sit jos hän on niinku maassa ja kävelee, niin sitten hän voi kaatua. Et mä en tiedä, mitä ajattelette, mitä tapahtui hänelle. Mitä hänelle tapahtui? Loukattui. Varmaan. Miksi? Koska siellä oli lunta. Ahaa, joo, koska oli lunta. Mikä se sana on? Sama tässä. Liukastui. Hän liukastui ja ehkä löi päänsä tai jotakin. Joo. Hän liukastui. Mihin hän liukastui tässä alemmassa kuvassa? Auto. Panaaniin. Joo, tuossa hän liukastui banaaniin ja täällä niin kuin auton, toivottavasti ei alle, mutta liukastui auton. Ehkä hän tuli autosta ulos ja sitten hän liukastui. Anteeksi. Joo. Voinko kysyä jotain? Joo. Hän liukastui banaaniin, tarkoittaa he fell down to the banana. Joo. No, no. Joo, joo, suora because käännös. Of, because, joo. Of banana. Because of banana. Joo. Se on hassu suomeksi, koska, koska meillä tämä liukastua sana, sen rektio on mihin. Hän liukastui Aha. mihin. Eli sä et voi automaattisesti kääntää sitä englanniksi. Siitä tulee ihan hassu lause. Joo, joo, joo. Joo. Okay, kiitos. Mutta hän liukastui vaikka jäälle tai... Mutta aina mihin hän liukastui. Se on taas näitä suomen kielen, kun vertaa toisiin kieliin, niin se logiikka on erilainen. Joo. No nyt me voidaan hypätä ehkä näiden yli, koska te ette ehkä tarvi. No tuossa on ehkä jotakin. Tässä on eri ammattien. Onks teidän työpaikalla joku sellainen kone tai laite, joka voi olla vaarallinen tai sun ammatissa alalla. Täällä on kuormaajia ja rekkoja ja kauhakuormaaja ja tuossa voi olla joku. Mitäs hän tekee? Hän tekee hitsaavistyöt. Joo, hän hitsaa. Kyllä hän hitsaa ja nämä on kaivostyön. Kaivoksella se on aika vaarallinen työympäristö. Jos hitsaa, siinä on mahdollisuus, koska on kuuma, on mahdollisuus, että sattuu onnettomuus. Täällä on erilaisia hitsaustilanteita, on sähkölaitteita, mutta tässä on myös ompelijan työ. Ompeleeko teistä joku? Harrastatko ompelemista tai onko sun ammatti joku ammateista? Oletko tehnyt joskus tämän tyyppistä työtä? Ei.
Ei. Joo, siinä voi olla myös jotakin, voi leikata huonosti, käyttää saksia huonosti tai ommella sormeen tai jotakin. Voi olla erilaisia laitteita. No, mitä voi tapahtua erilaisilla työpaikoilla? Että tässä on yksi esimerkki. Jos tässä on fysikaalisia vaaroja. Tulivuori. Okei, voi olla, joo, siis voi olla niinku, ehkä enemmän niinkun voi olla tulipalo, että jos on tulivuori, niin se on niinku vulkaani, mutta jos tässä on, niin, tähän voi olla tulivuori tosiaan, mutta voi olla räjäytys, voi olla, että niin, Räjähtää. räjäytys räjähtää, esimerkiksi joku Joo. asfalttityö, Pommin rakennus, räjäytettiin. niin, Joo. joo. Räjäyttää. Tämä on se, mitä tehdään. Ja sitten se, mikä se on, exploitation? Se on niin kuin, Räjähtyy. joo, räjäytys. Räjähtyy. Räjäytys. Joo. Voi olla tämmöisiä hommia. Ja täällä on sitten vielä kemiallisia vaaroja. Onko teidän työssä tällaisia? Ei. Vai on? Sairaalassa. Onko sairaalassa vaarallisia kemikaaleja? Ja Joo, joskus se voi olla kiinteä kaasu nestemäinen. Joo. Altistuminen. Sitten Altistuminen biologinen vare. kemikaalia. Joo. Myrkitää. Joo. Sitten radioaktiivista materiaalia. Joo. Voi altistua vaikka radioaktiiviselle säteilylle. Tämä on niin kuin radiation säteily. Voi altistua. Eli sä voit saada, jos sä olet röntgenhoitaja, niin sun täytyy suojella itseäsi ja potilasta myös. Joo. On erilaisia vaaroja, vaarallisia tilanteita. Tai sä kävelet kaupungilla ja siellä on remontti, tie, työ tai joku, niin siellä on myös erilaisia vaaroja. Täällä on lisää erilaisia myrkkyjä ja kaasu, myrkky. Myrkyllinen pöly voi olla monessa paikassa. Pölyn seassa voi olla jotakin malmia tai jotakin ainetta, mikä ei ole hyvä iholle. Sun täytyy pestä nopeasti. Mitäs nämä on? Onko sun työssä tällaisia vaaroja? Bakteria. Joo. On bakteereja ja viruksia myös. Niin. Se on ei vaan työssä, vaan elämässä aina. Aina, mutta voi altistua erilaisille bakteereille ja viruksille työssä. Biologisia vaaroja työssä ja elämässä. Siisteys on yksi osa sitä työturvallisuutta myös. Ja sitten turvavälineet. Tuossa puhuttiin jo, että käytetään maskia ehkä tai hanskoja tai suojalaseja tai turvakenkiä. Eli nämä kaikki voi olla sellaisia, mitä sä tarvit työssä. Kuulosuojaimet, jos on paljon melua. Mennään tänne. No joo, tässä on tästä ergonomiasta, niin kerro lyhyesti. Mennään ihan kohta näihin varsinaisiin tehtäviin, mutta kerro ihan lyhyesti, että miten sä huomioit ergonomian sun normaalissa työssä. Asi kertoi jo vähän. Haluatko Asi vielä lisätä jotakin? Joo, minä esimerkiksi minun täytyy huoltaa sopiva tuoli. Joo, mulle sopiva tuoli ja
Sopiva distance. Mä en tiedä. Etäisyys. Etäisyys mun näyttöön. Joo. Joo, mun näyttöön Joo. kanssa. Joo. Joo. Mä en tiedä mun näyttöön. Joo, joo. Ja istua huomattavasti. Mä en tiedä mitä. Huomattavasti, eli en mä tiedä. Joo. Tarkoitatko sä niin kuin like be aware of how I sit. Like, joo, not, joo. Not ehkä sopivasti. Voi olla sopivasti jo istua. Joo. Mä kirjoitan tähän nyt vaikka ton sopivasti, mutta se voi olla niin kuin se be aware, niin se olisi niin kuin ehkä mun täytyy, mä luulen Tao osaisi sanoa tämän. Miten sä sanoisit? Mun anteeksi, mitä? Be istua. aware. Joo, täytyy tajuntaa. Mä käyttäisin, toi on ihan hyvä toi niin kuin tajunta, mutta sä olet joskus käyttänyt. Havaintoa. Okei, okay, toi on hyvä. Täytyy havainnoida. Havainnoida, joo. Joo, havainnoida, tää on niinku, tää on, onko tää identify tai niin kuin, mut semmonen sana, olla tietoinen. Huomio. Tao, sitä mä lain. Tietoinen, joo. Niin. Joo. Sä olet käyttänyt sitä yes, sanaa, siksi mä tietoinen, kysyin sulta, olla joo. tietoinen. Be Pitää olla aware. Tietoinen siitä, että istu väärässä asennossa. Niin. Joo. Joo. Ja Asi, sä varmaan halusit sanoa, että sun täytyy niin kuin istua huolellisesti. Eli sä, joo, sä... joo, huolellisesti. Joo. Joo. Kyllä, se on hyvä. Ei sellainen fraasi, taikka miten voi sanoa, että ei saa istua, miten sattuu. Ymmärrättekö, mitä tämä tarkoittaa? Joo. Joo, joo. Joo. Niin. Ei saa istua, vain istua, vaan sun täytyy todella tämä olla tietoinen, miten niin. Sä istut. Niin. Tietoinen, joo. Okei, toi on hyvä. Kiitos. Joo. No, Ahmed, sä kerroit, että sä oot opiskelija, niin huolehditko sä siitä, että sulla on hyvä asento, kun sä opiskelet? Niin, huolehdin. Joo, onko sun kouluissa, missä sä oot ollut, niin onko siellä ollut hyvät tuolit ja pöydät? Ja... Oli aika hyvät tuolit ja pöydät. Joo. Niin. Sopivat tuolit Joo. ja pöydät. Joo. Mitä sä niin. teet, että sä pysyt fysiologisesti hyvässä kunnossa? Minä istun, niin kuin mä sanoin äsken, sopivasti niin kuin suoraksi. Selkä pitää olla niin kuin suoraksi. Joo. Niin. Joo. Kyllä. Istun selkä suorassa, huolehdin, että mikäs niin, tää on, niin. Jos mä oon niin kuin näin ja sit mä oon niin kuin näin. Mikä mulla on hyvä? Ei ole idea, oikeasti. Tietääks joku? Hyvä ryhti. Ootteko te kuullut tällaisen sanan? Hyvä ryhti. Eli mä olen niin kuin hyvässä ryhdissä. Selkä suorassa, just mitä Ahmed sanoi. Just. Eli on hyvä ryhti. Joo. No, onks Remia tai Sredvis, miten huolehdit ergonomiasta? Yritän säilyttää kehon asennoa. Joskus se toimii. Joo. Joskus sä muistat. Joo. Onko niin, että kun olet väsynyt, niin sitten ei muista? Niin ei ole energiaa ehkä niin paljon kiinnittää. Joskus. Joo. Ja. Entäs Remia? Onko? Joo, työpaikallani mun tuttu siesta paljon aika.
sitten joskus mä tuntein jalkan kipua. Sitten mä istun vähän aikaa. Sitten jatkaa mun työ. Min työpaikallani ei tuttu istua ja tehdä työtä. Mostly minä seistä ja tehdä työtä. Joo, ja se on sellainen sana, mä kirjoitin tuohon, että mun työpaikalla ei voi, en tiedä näkyykö se yhtään, se on vähän huonosti tuossa alla, mutta ei voi tehdä istumatyötä, enimmäkseen mä seison ja teen työtä, niin sitten se on sitten taas seisomatyötä, eli mä teen seisomatyötä. Joo, mä yritän aina vaihdella asentoa, mulla on moottoripöytä, mä nostan sen ylös ja alas ja mutta en aina muista. Vähän sama kuin Redvis sanoi, että joskus se toimii, mutta joskus mä en tee sitä. Joo, no Tao, sä ainakin meditoit välillä ja onko sulle jotain muita käytänteitä? Joo, mulla monta vuotta sitten minulle tuli selkäkipu. Se johtui juuri siitä huonosta istua asennosta. Miten sä korjasit sen? Minusta se kesti puoli vuotta, se pikkuhiljaa liikumalla. Aika pitkä aika sun täytyy. Pitikö sun huolehtia joka päivä ajatella sitä? Joo, se piti kevellä pikkuhiljaa, semmoinen hitas liikuminen auttoi. Joo. Sitten se oli hyvä opetus, mutta kuitenkin kun minä tein paljon työtä, juuri se istumatyötä, luova työtä, ja siinä minä unohtin sitä istuma-asentoni. Joo. Mä luulen, että meillä kaikilla on parantamisen varaa. Siinä voisi niin kun me varmaan aina sitten kun tulee kipua, niin sitten me huomataan sen, mutta aina voisi parantaa enemmän. Joo, mutta nykyään minä ihan joka päivä liikun, joka päivä aamulla aika tunnin verran liikuminen. Se auttaa paljon, sitten myös kevelliminen auttaa. Joo. Joo, joka päivä pitäisi ainakin se tunti liikkua. Joo, ei oteta nyt dialogia, vaan otetaan tilanne ja teitä on nyt tässä paikalla 1, 2, 3, 4, 5 ja mä en ole ihan varma, haluaako Saima puhua myös, mä äsken kysyin, mutta ainakin nyt 5 tilannetta tässä on ja otetaan tuolta sitten mielipide tai kertominen lisäksi. Voit valita numeron tästä ja anna lyhyt puheenvuoro, mitä sä puhut tässä tilanteessa. Voit katsoa ihan rauhassa ja sit kun löytyy sopiva, niin saat puheenvuoron. Laite, device tai tilanne. Joku suojain. Sä voit kuvitella, että sä olet työpaikalla. Sä haluaisit jonkun suojavarusteen. Tai sit sulla on vaikea hengittää työpaikalla. Haluaisit, että joku tulee katsomaan, onko joku probleema. Sulla on ehkä allergiaa. Siellä kollegalla on onnettomuus. Tai sit sä olet työpaikalla ja on joku riskitilanne. Sä raportoit siitä työpaikalla. Mikä on sinun numero? Kuka aloittaa?
Voinko kokeilla numero 3? Mutta mulla on kysymys. Joo. Se voi olla mun kotona Voi myös. olla, joo. Joo. Voi olla kotona, joo. Joo. Mä olen tarkastaja, niin sä soitat mulle. Moikka. Minä ajattelen, että mun kotona on ongelma ilmassa, koska kun minä nukun, mä en voi hengittää helposti ja myös mä näen, että mun ihossa on jotakin kuivuus viime aikoina ja mä luulen ehkä kotona ilmassa on jotakin ongelmia. Voisitko tulla ja tarkistaa sitä, jos se on mahdollista? Kiitos. Joo, okei. Hyvä. Se oli aika selkeä kommentti. Ja siinä ei oikeastaan ollut, no nyt se meni jo tosi pieneksi, laitetaan toi 24. Niin iholla on jotain kuivuutta tai iholla on ollut jotain kuivuutta viime aikoina. Mä vaihdoin tuohon viime aikoina. Ja luulen, että Joo, kotona kiitos. ilmassa on. Joo. Ja sitten voisitko, laitetaan ne vielä toi K perään. Hyvä. Se oli numero 3. Kuka on seuraava? Mä sanon 2. Joo. Saima. Mä laitan tuohon merkin. Upsi. Jotakin laitan, tilanne ei ole turvallinen. Joo, okei. Niin. Okay. Joo. Mä yritän, okei. Joo, ole hyvä. Okay. Mä soitan Hultomielle. Joo, joo. Moikka. Moi. Mun taloni keittiön lämmitin on rikki. Mä ajattelen, että se on, ei ole hyvin tilanne. Voitko tulla katsoa mun keittiön lämmittin? Joo. Kyllä, okei. Okay. Ja laitetaan, että tuosta tuo se sana pois, että ei ole hyvä tilanne tai nyt ei ole hyvä tilanne. Joo, se voi olla vaarallinen, jos lämmitin on rikki, niin on syytä tulla katsomaan aika nopeasti. Joo, Saima, kiva. Kuulimme sinun äänen myös. Joo, hyvä, kiitos. Seuraava. Löysitkö Niin, mä Ahmedin? voin osallistua. Joo. Mä valitsen numero 4. Okei. Eli mun kaveri eilen oli töissä ja mä lähetän hänelle ääniviesti. Okei. Hei, mä kuulin, että oli töissä eilen ja sä nuolit sun kieli. Ja ambulanssi kävi töissä ja haki sut töistä sairaalaan. Miten voit nyt? Tarvitko jotain apua? Mä voisin tulla auttamaan sinua. Ilmoita mulle, jos tarvitset jotain. Niin, heippa. Joo. Joo. Hyvä. Ja nyt tämä on, Ahmet, sä valmistaudut kielikokeeseen, niin kielikokeessa
ei tarvi sitä semmoista niinku johdantotekstiä siinä tavallaan, että sä voit mennä ihan heti asiaan, koska nyt kun me harjoitellaan, niin se on hyvä, että mä tiedän, että kenelle sä puhut. Mutta sitten siellä tulee nämä tilanteet tulee tosi nopeasti ja siellä on noin 20 sekuntia aikaa puhua, niin sä voit mennä heti suoraan just tähän, että noin hei, selvä. Mä kuulin. Joo. Mutta mitä tapahtui? Sä nuolit sun kieltä. Niin, että hän nuoli sun kieli. Joo. Niin kuin nuolla kieli. Joo, mutta mitä hänen se... kieli. Niin kun, mut, oliko siinä jotain myrkyllistä vai? En tiedä. Niin kun mä kuulin, että hän nuoli Joo. hänen kieli, mutta en tiedä, mistä se johtuu tai miten se tapahtui. Okei, okay. Joo. Niin. Okei, okay. No, selvä. Joo. Siinä mä ajattelen, että toi ei ole ehkä niin kuin vaaratilanne, mutta siinä voi olla, että jos siinä on ollut joku myrkyllinen juttu tai jotakin, niin sä niin kuin näit sen tilanteen, mutta sä et tiedä tarkasti, mitä tapahtuu. Eiks niin? Joo, all right. Hyvä. Kiitos. Hyvä. Sitten on kaksi vielä jäljellä. Joo, mä sanon. Joo, kaksi vai viisi? Kaksi. Joo, okei. Joo, tarvitsen suojelmin, koska olen sairaanhoitaja työkentällä sairaalassa. Ja hoidan monta potilaita, joilla on erilaisia terveysongelmia, kuten virus, bakteeri tai veren infektoita. Tartunnan leivaaminen myös hätätilanteessa, joten tykkään kautta naamari, hansikat ja joskus suolaiset ja kasvoisuus syölemään meitä. Ja hansikkaita ja sä puhuit niin nopeasti, että mä en ehtinyt kirjoittaa kaikkia. Käyttää maskia ja hansikkaita suojelemaan. Ja jotkut syöläiset ja kasvoisuus syölemään mitä. Joo. Sä voisit tässä vielä pyytää lisäksi, että voisitko tai olisiko mahdollista saada. Miten sä pyytäisit, jos mä olen sun pomo? Niin voisitko tai voisinko mä hankkia tällaisen? Tai kyllä se tulee tässä, että sä sanot, että tarvitsen suojaimen, mutta se olisi ehkä ihan hyvä lopettaa se, että voisiko esimerkiksi meille tilata tällaisia. Niin sitten se on sellainen pyyntö, request. Joo. Joo. Hyvä. Okei, kiitos. No sitten on vielä yksi. Pystynkö mä korjaa jotain? Joo, voit. Että mä tarkoitin ei nuolla, niin kuin niellä. Mulla oli sekäisin. Okei. Okay. Joo, no se on jo paha juttu. Niin nuolla niin kuin lik, mutta niellä oli. Nielaiset, onko se mahdollista edes? Joo, niin. Sitten on aika, joo. Mut on järkevä. Niin, no joo, mutta kyllä toikin tietysti voi olla semmoinen, että sä näet ja sitten sä olet vähän yllättynyt, että miksi se tekee näin. Mutta nielaiset sun kielen. Se on vaarallista. Joo, hyvä, kiitos. No, joo, kiitos. Sitten on Tao tai Remia. Joo, minä puhun viiteen. Joo. Viitenestä. Joo. Raportoi riskitilasta. Joo. Joo, moi. Nyt moi kaikki. Nyt puhutaan turvallisuudesta. Varastomies kertoi, että kun te palasette tavaroita varastohyllylle, ne tavarat eivät ole kunnossa kiinnitetty. Ja ne helposti puuttuvat
hyljettä. Se voi aiheuttaa vahinkoa. Joo, yes. Otetaan tätä, otetaan tätä huomiota. Joo. Tästä huomiota. Ja kun te palaatte tavaraa takaisin hyllylle, muista, että kiinnitetään se ne kunnolla hyllyveliin. Joo, kun te palautatte tavarat hyllyille, kiinnitä, tai jos on sama muoto, kiinnittäkää huomiota, että ne ovat. Mä sanoisin ehkä vähän helpommalla tavalla ton, ootas mä yritän saada, että se näkyy tuolla, että ne ovat niin kuin ehkä huolellisesti omilla paikoillaan tai mitä sanaa sä käytit? Ne ovat kunnossa. Kunnolla. Ja joo. Kunnolla kiinnitetty tai kunnolla paikalla. Tai miten. Joo, kunnolla kiinnitetty tai paikoillaan. Toikin on hyvä. Joo. Omilla paikoilla, in their own places. Joo, okei. Kyllä, hyvä. Se oli vähän sellainen jo huolestuneen esimiehen puhe. Täytyy katsoa. Siellä voi olla tällainen riski. Tavarat ei ole huolellisesti laitettu paikoilleen. Joo. Täällä on lisää erilaisia riskitilanteita. Että täällä voi olla muitakin. Tulipaloa meillä ei ollut ja vaaratilanteita ja ehkä onko tässä sitten, jos on rahasta kysymys, niin ryöstö voi olla tai rahaturvallisuus, omaisuus, turvallisuus. Nyt Remialle ei jäänyt enää tilanteita, mutta Remia, sä voit ehkä aloittaa kertomisen. Otetaan. Voitte vielä katsoa. Muutama ainakin ehitään ottaa. Täällä tulee vielä mielipide. Täällä puhutaan palkasta, työturvallisuudesta, kaksi mielipidettä. Ja sitten tässä on kertomisia, hyvät tai huonot työolot. Tämä on se työympäristö, työolot mun työssä. Tai sitten tämä on tapaturma, accident. Tai sitten työsuojelu, miten mun työpaikalla, onko siellä joku suunnitelma. Jossain työpaikoilla on tämmöinen työturvallisuuskävely, että käydään katsomassa kaikki paikat, että jos tulee joku katastrofitilanne, niin mitä sitten tehdään. Sillä on erilaisia nimiä eri paikoissa, niin nyt voit valita täältä jonkun ja sitten kertoa. No. Välisin kertoa. Joo. Joo, mistä sä haluat kertoa? A. A, joo. Kimero. Joo, ole hyvä. Mun työnantajani on huolehtunut riittävästä työterveellisuudessa. Ja työterveellisuudessa työpaikallani. He järjestävät työterveellisyystuntia usein työn tekijöille. Ensimmäiseksi tulipaloon terveellisyys ja sairaan hoito ja varilesia varilesia koneita ohjeet
myös tarjoisivat riittävän terveyden sijoille sijoilleen. Joo, Mikä sanoo? se olisi ehkä Joo. niin kuin, se on niin kuin työsuojelua tai sitten se voi olla onko teillä työterveys? Joo. Joo. Sijoilleen. Joo. Joo. Ja käymme terveystä tarkkiesta joka vuosi. Ensimmäiseksi verenpaine ja veren sokeri. Joo. He Joo. antavat tietoa palo turvallisuudesta ja ensiavusta. Joo, mä laitan tähän vaikka vaan, että he antavat tietoa esimerkiksi ensiavusta. Eli kuulostaa siltä, että sulla on tosi, tosi hyvin organisoitu työpaikalla nämä asiat. Joo, hyvä. Hyvä, kiitos Remia. Entäs, onkohan Asi vuorossa? Joo, mä voin kokeilla mielipide. Joo, mä siirrän, odotan vähän. Laitetaan tuonne. B, tuo turvallisuus on pomon vastuulla. Joo. Niin, mun mielestäni tuo turvallisuus on pomon vastuulla erityisesti ensimmäinen, ensin se on pomon vastuulla ja tuon antajat täytyy antaa kaikki tiedot, tarvittavat tiedot työntekijöille turvallisuudesta ja sitten heidän täytyy, työnantajan täytyy tarjoaa joka, mä en tiedä, turvallisuus asiat, Joo, turvallisuus. välineet ja myös jotakin vakuutus työntekijöille. Mutta sitten sen jälkeen se on myös työntekijän vastuu työntekijän vastuulla pitää huolta kaikki turvallisuus Joo, tai kaikista. vaan turvallisuudesta yleensä. Niin. Yleensä turvallisuudesta, itse turvallisuudesta Joo, siinä voi sanoa, että omasta. työpaikassa. Joo, Joo. omasta Omasta ja ehkä turvallisuudesta. kollegoidenkin. Joo, Turvaa. turvallisuudesta ja mä en tiedä mitä sanoa. Joo, pitää huolta. Joo, kantaa oma vastuunsa. Joo. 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 Joo, ja pitää huolta omasta turvallisuudesta ja sitten ehkä se, niin kuin mä kirjoitin tuohon tuon kantaa oman vastuunsa, että mä luulen, että tässä on hyvä sanoa myöskin, että niin kuin huolehtia omalta osaltaan on Joo, own niin. part, niin sitten se on niin kuin sellainen kollektiivinen ajatus enemmän. Joo, okei. Okay. Ja Kaikkien täytyy ottaa osaa turvallisuudessa. Joo. Voinko sanoa? Joo. Voit. Turvallisuuden ehkä. Suuten. Joo, turvallisuuden, mutta mä haluan siihen jonkun sanan vielä lisää. Turvallisuuden niin kuin ehkä ylläpidosta tai huolehtimisesta. Joo, niin. Tulee kauhean pitkiä lauseita.
Huolehtimisesta. Tosi, tosi kompleksinen lause, mutta se on kyllä hyvä ja tärkeä ajatus. Joo, kiitos. Kiitos. Ehkä yksi vielä voidaan ottaa, että kuka on nopea ja haluaa sanoa vielä, niin joko mielipide tai kertominen. Joo, jos palkka on hyvä, voi ottaa riskiä työturvallisuudessa. Okei, niin. Jos olen niin köyhä ja vaikeassa tilanteessa, eikä palkka on niin tärkeä, sitten voi ottaa riskiä, vaikka se on epäturvallista. Vaikka se on mikä on epäturvallinen yhden tai niin kuin semmoinen ehkä helpompi sana. Niin, jos olisi niin, joo, olisi, onko se, jos, miten se vastaisi siihen, onko se olisi vai, joo, tämä vain jos on jos sanonut, pitääkö olisi? Joo, mutta se niin kuin epäturvallinen, niin mikä olisi parempi versio siitä? Riskin sen puolesta, tai tämä hyvästä palkasta puolesta. Joo, ootas mä luen ton. Jos olisin niin köyhä ja vaikeassa tilanteessa, ehkä palkka ei ole niin tärkeä, voisin ottaa riskin. Ehkä palkka on niin tärkeä, tai raha on niin tärkeä. Sitten ihminen. Pitääkö minä sanoa ihminen, eikä itseni? Miten Niin. jos, pitääkö sanoa olisi, jos minä olin jo jos? Onko Niin, jos se on ihan, olen köyhä? minusta se on ihan ok. Minusta sä voit ihan hyvin sanoa näin. Ehkä palkka ei, tuossa sä voisit sanoa, että ehkä palkka ei olisi niin tärkeä. Voin ottaa riskin turvallisuudessa. Tai sitten mä halusin sitä kysyä, kun sä sanoit epäturvallisuus, niin se ei ole hyvä sana, vaan mikä on? Niin, Turvattomuudesta. turvaton, Turvattomuudesta. niin. Joo, jos on Eli turvaton. niin. Eli sitä mä etsin. Minä tarkoitin sitä, että jos minä olen köyhä ja olen vaikeassa tilanteessa, Joo. ehkä, ja palkka on niin tärkeä, että raha on niin tärkeä, että minä voin ottaa riskin, vaikka se on turvattu. Se on ehkä helpommin sanottu. Kyllä se tuossa on, tuossa sun ekassa lauseessakin, mutta voin Okei, okay, ottaa riskin ja valita vaikka turvattoman työn. Joo, koska joo. se on aika moni joutuu miettimään sitä, että mikä se oma valinta siinä on. Ja on monia töitä, jotka on niin kuin tosi vaarallisia oikeasti. Mutta sitten kuitenkin, ja ei se aina ole kuitenkaan sit se rahakaan, vaan se voi olla joku toinen motivaatio vaikka, että haluaa auttaa ihmisiä. Jos ajattelee lääkäreitä esimerkiksi tai niin kuin monessa ammatissa joku rauhanturvaaja ja sotilas voi olla sellainen, joka ottaa aina riskin Ja turvallisuudessa. yleensä minusta ihmiset ovat niin varovaisia, että ei kannata vedellä eikä ota riskiä. Joo. Ihmiset ovat varovaisia. Oletteko te kovia ottamaan riskejä elämässä? Otatteko helposti? Minä ottaisin, jos Joo. ei ole enää niin paljon aikaa. Niin. Jos ei ottaisi, se otetaan vain kuolemaan. Minä otan helposti riskejä. Joo, toiset on sellaisia, että he ottavat helposti riskejä ja sitten ehkä toiset ovat enemmän. Sitten semmoinen on hyvä sana, turvallisuushakuinen. Tällainen ihminen, joka on turvallisuushakuinen, niin hän aina etsii semmoisen turvallisen Joo. vaihtoehdon. Ja sitten on riskinottajia toisia. Hyvä. Haluaako joku kommentoida vielä? Me aletaan lopettaa ihan just, mutta jos sulla on joku ajatus, jonka haluat vielä tähän lopuksi sanoa, niin ole hyvä. Jos ei mitään erityistä ole, niin sitten
Sitten puhdistetaan pöytä tänään ja kiitos kaikille. Oli työturvallisuus tänään aiheena. No, kiitos kiitos paljon. Paljon. Kiitos paljon. Hyvää kiitos. Yötä. Jatku. Joo, moikka. toivottavasti tuli pari uutta sanaa kaikille. No Hyvää niin, yötä. kiitos. Kiitti. Kiitos Hei samoin. hei. Hei hei. Heippa. Hei.